aloitetaan Korisliigan lehdistilaisuus. PC Nokia Kataja, lopputulos 70-79. Pressissä paikalla Katajalta Teemu Rannikko, coach Greg Gibson, Nokialta päävaltaa Ville Tuominen sekä Henri Hirvikoski. Aloitetaan Katajalta Teemu Rannikko. Viimeksi täällä olitte varmasti, oli vähän huonommat fiilikset, tänään voitto tiukan pelin jälkeen. Mikä on fiilikset pelin jälkeen? No joo, hyvät fiilikset, että et en hirveästi viitti puhu siitä, että tapahtui 7-8 kuukautta sitten. Urheilussa kuitenkin pitää unohtaa asioita ja tänään oli ihan uusi peli ja nehän pelattiin aika edelleen. Ja totta kai oli huonojakin hetkiä, mutta saatiin hyvä alku peli ja taidettiin johtaa koko peli, olisiko näin. Kyllä. Ja se mikä satutti meitä, niin tietenkin 21 hyökkäyslevyn palloa. En tiedä kuinka pinnaa Nokia, niin sitäkin on varmaan 30 ja jos 70 tekee kokonaisuutena, niin 5-5 puolustus, hyvä levypallo pelaaminen, huono hyökkääminen kohtalaista. Pitää antaa kuitenkin aika iso tunnustus, että Nokia pelaa aika fyysistä ja aggressiivista puolustusta ja siellä ei hirveästi niitä vapaita heittoja kuitenkaan ole. Että saatiin ihan hyvin mun mielestä 3/4 lukuun ottamatta ehkä niin hyökättyäkin. Ja tehtiin puolustuksessa hyviä juttuja paljon, että ne mitä piti tehdä, niin tehtiin myöskin. Kyllä. Kysymyksiä Teemu? Ei muuta kuin suihkun puolelle. Kiitos. Aha, kiitos. Tyhjentäviä vastaan. Onnistu. Seuraava mieleen. Siirrytään Nokialle. Henri Hirvikoski. Varmasti ei miellyttävä lopputulos tänään. Kuitenkin tiukka matsi. Mikä on omat fiilikset pelin jälkeen? No joo, että oikeastaan tiedettiin, että tulee nyt tällä viikolla toisen kerran niin yksi sarjan laadukkaimmista joukkueista ja he teki meille tämän pelin aika vaikeaksi, mutta me taisteltiin mun mielestä 40 minuuttia hyvin ja roikuttiin mukana. Oltiin välillä tarvittiin olla 3 pisteen päässäkin tuossa viimeisellä neljänneksellä, mutta sitten muutama nukahdus, niin Katajan tasainen joukkue, niin sit kyllä rankaisee joka kerta, niin kuin tälläkin kertaa. Ja voitettiin levypallot, se kertoo siitä, että me ollaan taas niin oltu korin alla kuitenkin hyviä. Ja ei mitään, tää oli tämmönen peli. Te olette saanut puolustukseen intensiteettiä huomattavasti enemmän, ei ole hirveän moni joukkue täällä yli 80 pinnaa tehnyt. Onko se syy, millä te pystyt taistelemaan näistä voitoista niin kuin helpoiten? Se on totta kai, me ollaan keskitytty siihen puolustuspäähän nyt enemmän kuin hyökkäyspäähän. Kyllä se näkyy kyllä vastustajan pistemäärissä, mutta vieläkin tietysti siellä päässä tulee helppoja virheitä ja molemmissa päissä on petrattavaa, mutta nämä on hyviä testejä, näissä nähdään, kun tulee näin hyviä joukkoita vastaan perätysten. Kuitenkin vähän samantyylisiä joukkueita, niin nähdään vähän, että missä kohtaa se meidän puolustus menee tällä hetkellä. Kyllä. Kysymyksiä Henkalta? Henkka. Kolmas heitot oli tänään huomattavasti heikompi, kun sitten. Oli vaikeita paikkoja, että yritti väkistä heittää. No joo, sanotaan, että se Sefto heitti mun mielestä yhden semmoisen flow-heiton siinä kolmosen, kun se tuli ja heitti. Et muuten oli vähän semmoisen kautta ja pelasi hyvin. Me saatiin hyviä paikkoja, sitten ei ehkä mennyt sisään. Ja sitten sen jälkeen vähän huonommista paikoista ei mennyt. Onko joku joskus sanonut, että ensin menee helpot ja sitten menee vaikeita lopulta mahdottomasti. Tänään se lähti huonosti liikkeelle. Kataja hyvyyttä ja toisaalta, mutta 17% on huono kyllä. Siitä. Kiitoksia Henkalle. Ei muuta kuin. Okei, Greg Gibson, first of all, congratulations for the win and welcome to Nokia as a Kataja head coach. Pretty tough game tonight. How your summary about the game? Yeah, absolutely. Hats off to BC Nokia. You know, they made it kind of a grinder in a sense. And I thought two teams played really hard tonight. Real proud of our guys, though. I thought, the third quarter we got a little complacent on offense, let the pressure bother us a little bit. Missed some easy shots I thought, we normally would hit. But credit to Nokia's defense. But through that patch where we weren't so solid offensively, at least we played, some solid defense and, weathered the storm there. We bent, but we didn't break. So
You know, credit to the guys, everybody, you know, full good team effort tonight. Yeah, you had your new guy coming in for this game. Yeah. Your thoughts about him? Yeah, real pleased with Kirvin. You know, he did exactly what I saw him do in the BTB League a couple years ago against us. He brings energy. He's a kid that screens and rolls and rebounds and can block shots. And that's, you know, what we're hoping for. Hoping for consistency there to help Tony out in there. And, you know, real pleased with him. He doesn't know half of what we're doing, but he's picked up, you know, a couple short practices that we have had. He's picked up everything quite nicely. So screen for Bam Monroe. Exactly. Well. Any questions, Greg? Joo. All right, thank you. Kiitos. Ville, tänään tiukka peli, turpaan 9 pistettä. Niin kuin tuossa mainittiin, 30% oli vähän huonompi kuin keskiviikkona. Mikä oli tänään pelin agenda siinä, ettei päässyt kuitenkaan katain ohi, vaikka koko ajan roitettiin mukaan? No, totuus on se, että me ei pelattu kauhean hyvää koripallopeliä. Et siis me tehtiin puolustuspäässä semmosia merkkausvirheitä just niistä niin kun nyt sitten Katajan tasoinen joukkue, niin näytetään välillä aika typeriltäkin siellä. Mut se mitä mä sanoin kopis noille jätkillekin, että kyllä me niinku taisteltiin. Et siis joka jätkä taisteli loppuun asti ja voitetaan levypallo, mitä meillä on 21 hyökkäyslevypalloa. Kyllä, kyllä siellä joka jätkä taisteli niin paljon kuin pystyi ja just oltiin mitä me oltiin 15 pinnaa siinä häviöllä jo kolmannen alussa. Niin ei katkettu, vaan kammettiin itsemme vielä mukaan. Et siinä niin kun, Se on hienoa, että meillä on tollaisella asenteella pystytään pelaamaan. Se on toinen asia sitten, että niinku keskiviikosta lauantaiksi, okei, tietysti Teemu Rannikko on kovempi jätkä kuin Antoni Ikkarinen vielä, se nyt tässä vaiheessa kahden vuoden päästä voi olla toisinpäin, niin kyllä se sitten se, että kun me tehdään pien virhe, me ollaan yksi askel väärässä paikassa, niin kyllä Teemu vaan löysi sen jätkän sieltä sitten joka kerta. Ekalla puolella Brownhan osui aika koviakin heittoja siinä semmosia, että se tuli, juoksi puolen kentän yli ja latasi saman tien. Et ne oli kyllä sit siinä näkyy, että on ihan kovia jätkiä. Eikö tämä Brown scored 40 in Israel? Mestariliigapelissä 40 pinnaa tehnyt jätkä, niin ei vissiin ihan mikään turisti ole. Ei oltu niin kuin taktisesti eikä taidollisesti, niin kuin just kolme pisteen heitot ja kaikki muut, niin ei oltu niin hyvin. Mutta sydän oli kohdallaan ja yritys oli kohdallaan ja tosiaan roikuntiin ja taisteltiin ja kammettiin itsemme siihen mukaan. Se ei vaan tämän tason joukkueet vastaan riitä, että silloin pitää niin myös onnistua palveluksissa asioissa. Kyllä. Tänään Sefton Barrett 2-2/11. Kahden pisteen heiltä 1-6. Joo. Ja yhteensä parkitilta 2-11. Olisiko mahdollisesti ollut vähän huonompi päivä tänään, tai tilastollisesti kyllä? Joo, siis Seftonihan taisi puolella olla 0 pistettä ja 0 levypalloa. Kyllä. Siinähän kasa sitten, se teki 11 pistettä ja 5 levypalloa toiseen puoleen, ja muutama aika hyvä syöttö siihen vielä, mistä me saatiin niin kuin netrani. Et hänen tietysti taas on vielä vaiheessa, ettei 2 viikkoa ollut joukkuessa, ettei kaikkea tiedä eikä kaikkia tunne. Ja peli ailahtelee luonnollisestikin, niin kuin ailahteli koko muullakin joukkueella. Ja tietysti sitten Kataja oli taas varmasti katsonut keskiviikon peliä ja tiesi ihan tasan tarkkaan, että millaisia juttuja me tehdään. Et siellä on skautettu meidän kaikki. Meillä on aika vähän hyökkäyspäisvalinnan vaihtoehtoja tässä vaiheessa. Siellä on Tuomas Oja ja kumppanit kattonut varmasti kaikki meidän lähdöt liikkeelle. He tiesi automaattisesti kaikki meidän optiot, että sen takia niin vapaita heittoja tuli vähemmän. Ensi viikolla kun päästään harjoittelemaan, niin lisätään muutama asia hyökkäyspäähän. Ja ensi kerran Kataja joutuu tekemään vähän enemmän hommia siihen skauttiin sitten. Kyllä. Kysymyksiä Ville? Thank you. Thank you.